Niin, kalaa taas. Loppuu vapaapäivät ja lomat hyvin pian. Vielä viimeiset pyristelyt. Olisi ollut hieno keli taas lähteä veneilemään. Kaveri oli selkäsen verran juntturas, ettei ei viittitty lähteä. Mennään samaan paikkaan, missä mä olin eilen. Katsotaan, tuleeko se tänään mitään. Niin, eka appura olisi tulos. Olisiko sen verran pieni, että pääsee pois? Vai meneekö kissalla? Kuka vittu uskaltaa soittaa? Ne on tommosia ihan madon näköisiä, mutta punaisia. Kiina ihme toukki. Tässä yksi täällä vielä sitten tehdään tieteellinen koe, vaihdetaan eri väriseen jikiin. Tieteellinen tutkimustyö. Kato, nyt hyppii tosiaan ympäriis. Tuolla on joku semmoinen pieni vesikasvi pläjäys, missä niitä kaloja on. Voi vittuja irti. Oli ihan nätikokonen. Rupesi kamera kanssa kikkailemaan. Ja se oli taas tää ruskee jiki. Mitä? Joo. On kyllä paljon heikompaa mitä eilen. Joo. Ehkä se lähestyy siellä pikkuhiljaa. Pysyisko kiinni? Pysyis.
pannuun sopiva. Meillä on kyllä kalasoppa tossa varmaan kohta valmis. Alkaisiko niitä nyt sit tulee sieltä vähän? Joo. Oi, oi, oi. Sinmän. Nyt on ihan nätti vissiin taas. Joo. Pystys tuo kansi pysyy kiinni. Oho. Jospa niitä sieltä nyt. Purjehduksen jälkeen. Ihan turhaa homma. Joo, nyt kaivelee vaan se, että ei ole veneen kanssa liikenteessä. Vittu, olisi nyt niin hieno keli. Joo. Appuraa. Joo. Oho, kato, maitii ruikkas. Oikein niin kuin enemmänkin. Kirjaimellisesti tuli reisille. No nyt tällä kertaa ei iteltä, vaan kalalta. Saas tullaan. Perkele. Oho, nyt on vähän nätimpi vai? No en. Samaa sarjaa. Samaa settiä. Mitä meni kivetään vai? Täytyis kohta vaihtaa vesi. Säilyis hengissä vielä vähän aikaa. Oli vähän pienempi taas. Kyllä se perhana Juho vaan
tiesi, mikä otti peli. Ei tästä mene touhustuu hevon paskaa. Tuon maat se tung vetää kalaa ihan simona. Oi vittu. Meniks se hyvä, meniks se pystyy vaan se kahva, niin se pysyy silloin kiinni. Tää täytyy joku solmumäkeä spesiaalisolmumäkeä. Onko se joku punottu siima vai? Mä aloin vähän tollain niinku nyppimään tota jikiä, niin alko tästä läheltä tulee kalat. Joo. Taas ihan rannan tuntumasta. Mitä? Joo. Tosta ihan muutama metri päästä. 3 metriä päästä. Mut syvältä. Mut syvältä. No mulla tos onki sit tuossa repussa. Ei irtos ku perhänä. Irtos. Oi perhana. Kuitusiima vähän semmonen, kun se ei anna periksi yhtään. Irto on vähän helpommin. Ja taas ihan rannasta kiinni. Nyt on joku pikkasen isompi. Jumalauta. Komea kölli. Nyt oli komia. Komia köllikkä. Mutta lokki oli, tässä oli pinnas. Joku ihan pieni kala, niin lokki nappas sen siitä. Mä katsoin, että se oli joku tikku, minkä perään se menee. Joo. Nyt ei harmit lainkaan niin paljon se eilinen ruokakalojen pois heittäminen, kun asia korjaantuu tällä. Oi, nyt oli nätti kans hirtas. Otti uudestaan vissiin vai onko toinen? Mm.
Joo. Kyllä. Mä täytyy Juho kysyä, että minkä... Se sanoi kyllä, että minkä valmistajan tää oli. Tässä on tosi ohkainen ja herkkä tuo pyrstö. En tiedä, onko siinä jotain taikaa. Joo. Joo. Tarkentaakohan tää tohon? Irti. Toi ei kyllä varmaan enää uudestaan. Sen verran pääsi kyytillä. Pistäs niin syvällä, kun siinä pystyy laittaa. No, kaikki on tullut pirun syvältä. Tällä ei vähän mielenkiinto pysyy yllä, kun vähän tuleekin jotain. On kyllä pääosin ollut kalareissut semmosia melko hiljaisia, ne harvat kerrat, kun on päässyt mihinkään. Kato, nyt rupeaa virta muuten viemään ulospäin. Nää ruohokki, mitkä tässä on, niin lähtee ulospäin menemään. Tai sitten ei. Kyllä se ehkä menee pikkuhiljaa. Tässä tulee joku pieni. Ruoka-aika taas niinku käsillä. Joo. Rupee, joo. Nyt hiljeni siihen malliin, että pari heittoa ja sit se on siinä. Taas. Ja. Yksi vielä.
Eilen oli aika monta viimeistä heittoa. Nyt on vaan yksi viimeinen heitto. Hiljeni yhtä nopeasti kuin alkoikin. Jordi. Sepä oli siinä. Joo, hahkat tullut vähän huilailee kalliolla. Semmonen saalis tuli.